Punch-out-peli. Elikkä ihan perusvastustaja Glass Joe'ta vastaan. Tää oli hyvin klassikko peli silloin, kun mä itse tätä pelasin. Joskus tää on noin nuorempana, aika paljonkin nuorempana. Ei muuta kuin ruvetaan taistelemaan voitosta. Tässä ideana tosiaankin saavuttaa voitto tietyille lyönneille. Elikkä tässä ei pitää maan lyövä vuorteille ja sitten päähän. Yes, ensimmäinen tiputus. Kohtuu ajoissa. Minuutti 13. Yes, toinen tyrmäys. Tämä oli helppo. Aina kun saa tähden, niin painaa starttia ja tulee superlyönti. Se oli siinä. Tyrmäys ensimmäisessä erässä technical knockout. Jes, loistavaa. Joo, eli tää on viikon. Seuraavaan vastustajaan ja Bustard, yes. Nyt on Von Kaiser. Tää on vähän pahempi vastustaja, niin saisin taas kumoa. Jees, hyvä. Sinne menee kumoa. Vielä kerran kun saadaan kumoa se, niin hyvä tulee. Vielä se nousi. Kerran tyrmäys, kolme kertaa samaa erää aikana, technical knockout. Ja sitten seuraava haastaja, eli titteliottelu, title bout.
siis mä saisin kumoa. Tätä ei tapahtunut, mutta pitkä aika. Oh my god, oh my god. Jäikö siihen, jäikö siihen? Ei, vielä nousu, vielä nousu. Yritän saa vielä kerros, kun... Se oli ihan tuho tuomittu. Sosikamikatse fujamaa nippon ichi. Nyt tulee muuten köniin tuolle manakönin sille. Katsotaan miten käy manakönin sille. Katsotaan nyt. Se on melko varmaan siinä. Ei nouse enää, ei varmasti nouse enää. Mä en vielä nouse voi kökkö. Mulla on niin vähän energiaakin. Se oli siinä. Se oli siinä, jes. Meitti voittaa, meitti voittaa, meitti voittaa, meitti voittaa. Ei, vielä nousu. Moi kökkö. Se on siinä tekniikka knock out kolmas kerta peräkkäin. Aivan loistavaa. Tää on loistava peli kyllä. Jes, mä oon liikki uusi mestari. Ja nyt laitetaan lisää. Nyt otetaan vähän pikkusen treeniä. Rocky Balboa meiningillä. Juostaan New Yorkin katuja pitkin. Pyörän perässä valmentaja menee edellä. Kun on tommoset kolitsi. Juoksupuku päälle ja kova meiningi. Kova meiningi. Nyt ollaan kovassa vireessä. Ja siellä taustalla näkyy vapauden patsas. Ja siellä näkyy pääskiis 0057572 plus tartti. Yes. No niin, nyt aletaan antaa kunnolla köniin. Tää on tiukka vastuus, että täällä on tämmönen ihminen ruusu tuolla suussa. Katsotaan miten meidän käy. Voitanko tämä näin? Tällä jotain superliikkeitä, mihin mun ei välttämättä en tiedä pystykö mä noin, mutta katsotaan. Oi kaut. Oi tätä.
Simpsonissa. Se on tekniikka knock out. Se oli siinä. Tekniikka knock out. You lose American. Yes, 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 yes. Tahelippuka ennen teko. Great fighting, you won by technical knockout. You will be ranked up to number 3. King Hippo, nyt on oikeesti. Mä en muista minkälainen tää oli, mutta oli ihan piru vaikea. Katsotaan miten tällainen. Tää on pikkusen isompi kuin minä. Oh my god, oh my god. Siinä. Ei mitään jakoja. Ei mitään jakoja ollut tällainen. Ei mitään jakoja. Aivan finaalissa, joo. Se oli siinä game over. Tää oli tää King Hippo, oli yllättävän vaikee. Oon varmaan joskus selvittänyt tän nuorempana, mutta... Jes, se oli siinä. Ei muuta kuin meitsi joutuu harjoittamaan.